Sophie raivostuu ihan tosissaan. Mitä sinä teet, kun raivostut? Sophie oli uppoutunut leikkiinsä, kun vuoro! Hänen siskonsa tarrasi kiinni korillaan. Ei! Sanoi Sophie. Kylläpäs, sanoi hänen äitinsä. Nyt on siskosi vuoro, Sophie. Sisko riuhtaisi korillan itselleen ja Sophie kaatui rekaan päälle. Nytpä Sophie sitten vihastui ihan tosissaan. Hän potkii, hän kiljuu. Sophie haluaa pistää kaiken tuusan nuusta. Sophie karjuu pääpunaisena. Sophie on tulivuori räjähtämäisillään. Ja kun Sophie raivostuu ihan tosissaan, papam! Hän juoksee. Hän juoksee juoksemistaan, kunnes ei enää kerta kaikkiaan pysty. Sitten jonkin aikaa hän itkee. Nyt hän näkee kivenlohkareita, puita ja saniaisia. Hän kuulee linnun viserrystä. Hän tulee vanhan pyökkipuun luokse. Hän kiipeää puuhun. Hän tuntee, kuinka tuuli liehuttaa hänen hiuksiaan. Hän katsoo veteen ja sen aaltoihin. Avara luonto lohkuttaa häntä. Sophie tuntee olonsa nyt paremmaksi. Hän laskeutuu takaisin alas ja lähtee kotia kohti. Kotona! Koti on lämmin ja tuoksuu hyvälle. Kaikki ovat iloisia Sophien kotiinpaluusta. Kaikki ovat taas yhdessä. Ja Sophie ei ole enää vihainen.